Nyt Pelikans TV:ssä lauteilla todellinen erikoisvieras, lahtelaisen jääkiekkoilun legenda Marko Jantunen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kiva olla täällä. Joo, kiva kun tulit. Ja tietysti täytyy sanoa, Jarno, että hienot puitteet. Joo, kyllä tässä kelpaa jutustella. Ja suomalainen kiekkoväki tietysti ymmärrettävästi aika huolissaan tässä viime kuukausien otsikoiden jälkeen sun tilanteesta. Mutta mitä kuuluu, mikä on vointi? Vointi on ihan hyvä, niin kuin näkyy päälle päin. Kiva tulla tänne, hyvä ajatus, Koulun Toppo otti yhteyttä ja ne halusi tehdä tuohon Pelikanssiin ja kiekkoihmiselle vähän mun kuulumiseen ja ymmärrettävistä syistä. Se on ihan hieno kuulla, että ihmiset on huolissaan. Ja kyllä mä itsekin ollut huolissaan välillä, mutta et kaikki on parempaa suuntaa päin menossa ja itse asiassa mulle kuuluu ihan hyvää. Ja elämä välillä vähän myllertää ja välillä sitten itse kaivaa vähän niin kuin vähän liiankin koviin koloihin itteensä, mutta kaikista pitää oppia ja mä uskon, että mä oon nuori mies vielä ja mulla on vielä paljon annettavaa elämälle ja toivottavasti jääkiekolla. Ehdottomasti näin. Tössi on vähän osunut matkan varrella. Ja niitä pitääkin osua, mutta kun ei ole liian kovia. Kyllä kaikin puolin mulla on ihan hyvä fiilis ja voin niin kuin olosuhteisiin nähden niin aika itse asiassa erittäin hyviä. Vaikka tuossa on julkisuudessa ollut, niin mulla on kuitenkin silti ihmisiä ja ihmisillä on oikeasti hyvä tahto sille, että palasin jääkiekon pariin ja sit mä oon niinku nöyrästi kiitollinen. Kaikille ihmisille, kenen kanssa on ollut tekemisissä, niin on sellainen hyvä tahto, että mä pääsin tekemään niitä asioita, missä mä oon hyvä ja missä mulla on kokemus ja mihin mun sydän sykkii, eli jääkiekko. Sä oot puhunut, että raitistuminen on nyt ensimmäisenä tavoitteena, missä sen osalta tällä hetkellä mennään. Mitä ajattelet? Raitispäivä. Ja raittiin päiviä useampia, vaikka me 7 päivää siinä haastattelussa. Se oli vähän niin kuin tavallaan tyhmä kevennys, huono joke, että otin vessassa jotain. Mutta kyllä mulla raitistuminen se on selvä ykköstavoite tietenkin. Ja sitten paluu jääkiekon pariin tai ylipäätänsä töihin. Ja niin sanotusti niin kuin normaali elämää. Normaalia mä tarkoitan sillä, että kuka ihminen voi olla työtöjä laiskotella, vaan pitää olla tekemistä ja hyvää tekemistä. Ja tämä on kuitenkin, jääkiekko on sellainen, missä mä oon koko elämäni ollut ja siihen saanut tietynlaisen korkeakoulutukseen. Ja kyllä mulla on niin kuin vankka ainakin halu ja toive ja unelma, että mä pääsin ensi vuonna takaisin jääkiekon pariin jossain muodossa. Onko se sitten TV, radio, seuran puolelta tai valmennushommat, mitä tahansa, siivoushommatkin kelpaa, mutta et sen mä osaan ja sitä mä haluan. Mä oon tässä nyt ehtinyt miettiä, 5 vuotta on kuitenkin uran lopettamisesta, niin tässä on ehtinyt monia asioita miettiä ja koittaa kaikenlaisia asioita, niin kyllä mä uskon, että se on se asia, minkä mä osaan ja mihin sydän sykkii. Tietenkin tässä on just se raitistuminen ja sitten niin kuin löytää joku hyvä siviilityö, tekemistä itselle ja sitten, että saada perhesuhteet hyväksi. Mulla onkin ihan hyvät suhteet, mutta poika pelaa A-junioreissa ja antaa sille niin kuin omalle esimerkin myös tuen, että vaija ei sekoile tuolla. Sä oot tuttu näkyy Iskuareenalla aikaisempina vuosina. Ootko sä tällä kaudella käynyt kattele pelejä? Mä en ole kertaakaan käynyt, että mulla oli ne, niin kuin julkisuudessa oli nämä oikeusasiat, ne tuli just pahaa kohtaan. Ja silleen vähän huono, iso kolaus oli mulle. Mä tykkäsin olla siinä radiohommassa ja mä olisin toivonut, että mä olisin voinut tänä vuonnakin tehdä sitä, mutta mä ymmärrän niin kuin radion puolelta, että heillä on omat toimintatavat ja se ei ollut mahdollista, niin mä en ole tänä vuonna käynyt yhtään jääkiekko-ottelua katsoa. Mutta nyt mä ehdin vielä muutama katsoa, että tämä oli niin kuin hyvä ajatus sinänsä, mutta ensi vuonna aion kyllä seurata pojan otteluita ja alusta saakka. Se on mua harmittaa eniten, että mä en ole voinut tulla katsoa hänen otteluita, mutta kyllä mä oon muutaman kerran hänen kanssaan jutellut, koska mä oon vähän erilainen faija kuin muut. Mä tiedän, että se isän tuki, se on se hallille vieminen, okei, mä en ole sitäkään pystynyt 100% toteuttamaan, mutta se on pojan valinta, se on pojan ura ja kaikki mitä hän saavuttaa, niin saavuttaa omilla tekemisillä. Minkä sellainen pelimies sieltä on muuten tulossa? No kyllä mä toivon, että sieltä tulee hän on kova, se on pienestä pitäen kasvanut kiekkoa ja nähnyt huippukiekkoa, nähnyt mun varjolla, mitä huippujääkiekkoilu on ja mitä siihen vaaditaan ja mitä ei vaadita ja aistinut sen pienestä pitää. Että kyllä siellä niin kuin sydämessään siellä on todellinen hokimies ja mä toivon, että kaikki konkretisoituu ja taitava pelimies ja sit pitää enemmän ottaa vielä irti. Tänä vuonna A-junnuissa saanut
totutella siihen ilmapiiriin ja toivottavasti ensi vuonna saa isomman roolin ja ottaa kannukset ja kasvaa sieltä. Siellä on kuitenkin huippugeenit. Ehkä. Nimenomaan. Onko sinulla selkeä joku semmoinen haave, että mitä sä ehdottomasti haluaisit lätkän parissa tehdä vai kattelet sen vielä ja vähän tunnustelet sitä? Ei mulla nyt varaa katsella. Mä haluan tulla tähän yhteisöön takaisin ja se voi olla muodossa tai toisessa. Voi olla mediahommia tai voi olla seuraan paljon valmennushommaa tai jopa siivoushommaa, ihan sama. Mutta valmentaminen kiinnostaa ja jossain tavalla, tietenkin tämä on luonnollista mulle median kaulla, mä oon ollut TV-hommia tehnyt, radiohommia tehnyt, tuntuu ihan hyvältä luontaiselta. Et sekin voisi olla yksi uravalinta, lähteä kehittämään sitä, kouluttaa itseensä. Tai tässä on varmaan paljon mahdollisuuksia, mutta luontainen tulla tähän ilmapiiriin, että on moni erilaisia rooleja varmaan, mistä mä suoriudun. On ainakin pohjaa ja perspektiiviä, kun on pitkä ura. Viittasit äsken tuohon Seiskan juttuun, mikä taannoin nähtiin, niin siitä täytyy sen verran vielä kysyä, että siinä jutussa sanoit, että kokeilit kovia huumeita ekan kerran 37-vuotiaana. Näin mä kuin muutama huumetta kokeillut, mutta näin se pitää paikkansa. Käytännössä siis, jos nyt kattelee sun ikää ja uraa, niin oliko sulla siis peliura vielä siinä kohtaa käydyt, vai miten se, niin kuin se kaikki alkoi? Mä silleen haluan terottaa, että se viesti, mikä ei mennyt ihan välttämättä perille, niin oli se, että kun puhutaan tällaisista asioista, mutta Seiskalle mä nostan hattua, että he lähestyi mua kirjeitse ja ei ollut yhtään itsestään selvää, että mä olisin tehnyt sen jutun, mutta mä tarvitsin rahaa ja mä tein sen jutun ja that's it, se siitä. Mutta mä valitsin kuitenkin jääkiekon, enkä huumeita, enkä viinaa. Et mä oon ollut jääkiekkoilla ja pelasin kuitenkin hyvän pitkän uran. Ja se, mä en ole ikinä niitä valintoja tehnyt, että mä sitten uran jälkeen on ollut sitten ehkä tekemisissä tai en ollut tekemisissä, mutta että mä oon nyt tämän julkisen, se on jo aika kova tuomio. Ihmiset ei ymmärrä sitä, että kun susta tulee julkinen henkilö ja julkisesti käsitellään ne asiat, niin se on ehkä kovempi kuin se itse tuomio, mikä tulee siellä salissa. Mutta mä oon suoraan selkeästi ottanut ne vastaan. Tämä yhteiskunta on tietynlainen, että eihän kenenkään toisen asioita ruodita tuo julkisesti. Mm. Että siellä saa ihminen tulee maanantain töihin ja sitten tiedä, mitä sen luurankoi on kaapissa. Mutta mä oon ihan sinut sen asioiden kanssa, että mä oon tehnyt tiettyjä vääriä valintoja tai oikeita valintoja, mutta mä kuitenkin valitsin jääkiekon enkä huumeita. Et mä oon sit uran jälkeen tehnyt ne asiat ja se on selvä viesti, että jokaiselle nuorelle pelaa. Niin kun jo liitossa mennään maajoukkueeseen tuonne Pohjola-leirin jälkeen, kun siellähän on tarra, missä terve elämä voittaa. Et Suomen jääkiekkoliitto ja jääkiekko on ehdottomasti huumekielteinen ja päihdekielteinen. Ja se on se viesti, mitä halutaan nuorille pelaajille ja opetetaan niinku niitä asioita. Niin ne on sitten jokaisen henkilökohtaisia valintoja. Mutta mä tein sen kyllä uran jälkeen, että okei, 37-vuotiaan mä koitin. Ja mä voin sen nyt, eihän mun tarvitse sanoa tätä, mutta se on, ei ollut missään tapauksessa kauden aikana ja enkä ikinä käyttänyt huumeita kauden aikana. Enkä, ja uran jälkeen myöskin tein sen. Tämä on ehdottomasti viesti kaikille, jos on sellaisten valintojen edessä ja toivottavasti ikinä ei tarvitse olla sellaisten valintojen edessä, niin silloin pitää tehdä se valinta, että joko sä oot jääkiekkoilija tai sä teet, mutta siellä ei voi mennä niinku kahden tien välissä, että ehkä koittaa jotain huumeita tai päihteitä pelaa jääkiekkoa, ei missään tapauksessa, vaan pitää olla jääkiekkoilija tai sitten ei ole jääkiekkoilija ollut.